Moi! Jos sä oot joskus ajatellut, että mun pitää vaan opiskella vähän lisää suomen kielioppia ja sit mä pystyn puhumaan sitä, niin tää video on sulle. Nimittäin, kuten mä oon jo aikaisemmin maininnut, kielioppisääntöjen ymmärtäminen ei suoraan johda kielen ymmärtämiseen tai puhumiseen. Kieliopin tarkistaminen voi hyödyttää edistyneellä tasolla, jos sä esimerkiksi kirjoitat Suomen ylioppilaskokeen tai teet yliopiston pääsykokeen suomeksi, jolloin sun täytyy kirjoittaa täydellistä suomea. Mutta tähän mä lisäisin vielä, että kielen kuunteleminen ja lukeminen on kieliopin oppimista, mutta sääntöjen opettelun sijaan sä sisäistät sen. Mutta jos sä oot nyt siinä vaiheessa, että sä ymmärrät suomea sut hyvin, mutta kun sun pitää puhua, sä lamaannut täysin. Sä unohat yhtäkkiä kaiken perussanaston, miten rakentaa lauseita ja miten lausua suomea. Jos sä oot tässä tilanteessa, niin ratkaisu ei ole kielioppisääntöjen ulkoa opettelu. Mun yksi opiskelija itse asiassa lähetti mulle sähköpostia ja kysyi, että mikä hänessä on vikana, koska hän ymmärtää jo sut hyvin keskusteluja ja podcasteja suomeksi, mutta kun täytyisi puhua, niin on mahdotonta muodostaa lauseita, jotka vastaisi tämän ymmärryksen tasoa. Ja mä vastasin tähän, että tämä on täysin normaalia. Ensin tulee ymmärtäminen ja sitten puhuminen. Mutta mitä tehdä sitten, kun sä oot tällä tasolla ja sä haluat alkaa puhua? Ja salaisuus puhumisen aloittamiseen on puhumisen harjoitteleminen. Tämä kuulostaa itsestään selvältä, mutta silti me soimataan itseämme, jos me ymmärretään jo hyvin, mutta puhutaan niin kuin 2-vuotias. Mutta meidän täytyy ymmärtää, että ymmärtäminen ja puhuminen on 2 eri asiaa, jotka käyttää erilaisia hermoratoja meidän aivoissa. Ymmärtäminen on sanojen tunnistamista. Sä kuulet tai luet sanan ja sun aivot sanoo pling. Mä tiedän, mitä tämä tarkoittaa. Puhuminen taas vaatii mieleen palauttamista ja rakentamista. Sun täytyy aktiivisesti kerätä oikeat sanat sun aivojen sopukoista, laittaa ne yhteen oikeine päätteineen ja sitten vielä sanoa ne ääneen. Ymmärtäminen on siis edellytys puhumiselle, koska sun täytyy tietää tarpeeksi sanoja ja miten laittaa ne yhteen, jotta sä pystyt puhua. Mutta puhuminen silti vaatii oman treeninsä. Sun aivot tarvitsee toistuvia kokemuksia kielen tuottamisesta, jotta sun aivot pystyy muodostamaan ne hermoradat, jotka tekee puhumisesta automaattista. Eli kuten myös ymmärtämisen treenaamisessa, kertaus on opintojen äiti. Eli sen sijaan, että sä opettelisit taas uuden kielioppisäännön, kokeile puhumisen harjoittelua. Sen ei tarvitse olla täydellistä. Jos et tiennyt, niin suomalaisetkaan ei käytä täydellistä kielioppia koko ajan. Tämä harjoittelu auttaa sun aivoja muodostamaan ne tarvittavat hermoradat pikkuhiljaa. Ja kun sä alat harjoitella puhumista sit kun sä jo ymmärrät suht hyvin, niin kuin mä suosittelen, niin sun ei tarvi aloittaa ihan aloittelijan tasolta. Ja kun sä sit pääset tämän puhumisen muurin yli, sä alat pystyä käymään yhä vaikeampia keskusteluja. Toivottavasti tästä oli apua. Nähdään ensi kerralla. Moikka!